Ossi Rumpunen, sarja jatkuu tänään Loimaalla. Sarja sai huimasti lisäväriä tuosta Loimun kotivoitosta. Nyt on nähty kaksi aika ailahtelevaa peliä. Minkälaista peliä odotat tänään? No viimeksi täällä oli aikamoinen hurrikaanin näytös, että siitä on ehdottomasti parannettava koko joukkue. Ja lähettävä siitä, tänään voitetaan ja sarja meille katkolla keskiviikkona. No tuossa Raision pelissä tai Raisiossa otit itse huimia askeleita eteenpäin tuossa syöttöruudussa. On tuolla aikaisemmiltakin kausilta jonkunnäköisiä muistikuvia, että teikäläiset aika vahvaa suorittamista siellä. Tällä kaudella vielä Loimaalla ei ole tuommoista putkea tai tuommoista syöttötoimintaa nähty teikäläisiltä. Miten luulet, joko tänään natsaa? Tänään olisi paikka. Nyt on päästy viime viikon, tai perjantaina päästiin totuttelemaan saliin, jos nyt sitten lähtisi täälläkin. Helpompi on aina tietysti syöttää kotona, mutta ei tämä halli paljon Raision hallista ero, niin jos se tänään sitten lähtisi täälläkin. No, onko tätä syöttövuoroa tai muuta hommaa varten kenties otettu puhelua tuonne Saksanmaalle ja kyselty isoveljeltä vähän vinkkiä, että miten se hurrikaani voisi kaatua tai mitkä siellä ne heikot kohdat? Parempi, ettei sinne se sotkee vaan, mutta ei mitään erikoista. Tietty juteltu ollaan, mutta ei tosta hurrikaanin pelistä, että se on niin paljon vaihtunut siitä, kun velipoika siellä viime vuonna pelasi. Että oikeastaan kokonaan varsinkin vastaanottoryhmitys. No sitten palataan vielä tuohon lauantaihin. Saitte todellakin aika makea voiton varmaan jokaisen loimulaisen ja loimun fanin mielestä. Niin millä tavalla joukkoja aikoo kääntää ton tavallaan niin voimavaraksi, eikä ota siitä voitosta paineita? Me voitettiin nyt ekaa kertaa tällä kaudella hurrikaani ja sitä kautta varmaan saatiin uskoa enemmän, että me voidaan ne voittaa useammankin kerran. Että hurrikaanilla on hyvä kotitaika ollut täällä, mutta ehkä ne paineet on enemmänkin siellä kuin meillä nyt, että mitä jos tuleekin yhtäkkiä kotona tappio, niin mitä sittenhän? Tosiaan Loimu ja Hurrikaani on kohdanneet tällä kaudella viidesti. Loimulla niistä viidestä kohtaamisesta yksi voitto. Miten luulet, voiko joukkueet tässä pelissä tänään, voiko joukkueet vielä yllättää toisensa jollain pelillisellä kikalla? No ei varmaan mitään älyttömiä. Totta kai siellä on ollut taas pari päivää kummallakin valmentajalla aikaa vähän kaivella kirjoja ja katsella, mitä voisi keksiä, mutta ei nyt varmaan mitään sen suurempia yllätyksiä. Kaikki pelaajat on suurin piirtein nähty kentällä ja kaikki nyt tietää jo, että mitä toiset tekee. Se pystyy yllättämään, niin se voi olla vahvoilla. Selvä. No mikä luulet illan pelistä vielä loppuun tommonen veikkaus ja millaiset lukemat tänään nähdään? Loimu voittaa 3-1 ja veikkaa, että nähdään aika hyvä peli, telkkarit ja kaikki paikalla. Toivottavasti kaikki sen myöskin näkee tuolla katsomoissa.